Suomalaiset ovat omaksuneet turvavälien pitämisen monissa arkipäiväisissä asioissa. Joukkoliikennevälineissä istumapaikka on mahdollisuuksien mukaan aina valittu mahdollisimman kaukaa muista, mikäli se vain on ollut mahdollista. Koronan myötä turvavälejä alettiin noudattaa myös sellaisissa paikoissa, joissa ennen oltiin melko tiiviisti. Kuitenkin liikenteessä, jostain ihmeen syystä, valitettavan moni yhä hakeutuu edellä ajavan välittömään läheisyyteen. Riittävän turvavälin eduista muistutellaan säännöllisesti. Tiedätkö sinä ne? Pysähtymismatka muodostuu kuljettajan reaktiomatkasta ja jarrutusmatkasta. Jos turvaväli on reaktiomatkaa lyhyempi, on peräänajo väistämätön. Riittävää turvaväliä pitävälle kuljettajalle sen sijaan jää enemmän aikaa toimia, jolloin vastaavasta tilanteesta selvitään säikähdyksellä. Jos ajetaan aivan edellä ajavan puskurissa roikkuen, nähdään käytännössä vain edellä ajavan perä. Liikennemerkit, mahdollinen kevyt liikenne ja muut edessä olevat tapahtumat havaitaan tällöin aivan liian myöhään. Tilanne korjaantuu, kun etäisyyttä edellä ajavaan lisätään. Tällöin kuljettaja pystyy havainnoimaan liikennemerkkejä, kevyttä liikennettä sekä edellä kulkevien ajoneuvojen aikeita huomattavasti aiemmin. Ajetaan siis omilla, ei edellä ajavan ehdoilla. Maantiellä, liian lähellä ajettaessa, ollaan lisäksi koko ajan edellä ajavan tienpinnasta nostattamassa vesi- ja kurasateessa. Tällöin lasinpesun estettä kuluu paljon sekä maalipinta, tuulilasi ja pyyhkien sulat kärsivät tarpeettomasti. Turvavälin ansiosta myös edellä ajavan tienpinnasta nostattama vesi, kura ja irtokivet ehtivät putoamaan takaisin tienpintaan eikä oman auton päälle. Edellä ajavan takapuskurissa roikkuva jää muiden tienkäyttäjien silmissä helposti katveeseen. Hyvä turvaväli paitsi helpottaa omaa havainnointia, myös parantaa muiden mahdollisuuksia havaita. Turvaväliä pitämällä on mahdollista myös parantaa liikenteen sujuvuutta. Jos pääväylällä ajetaan puskuri puskurissa, on liittymästä tulevan lähes mahdotonta liittyä mukaan liikennevirtaan turvallisesti. Jos haluaa auttaa liittymästä tulevaa, on kaikkein riskittömin tapa pitää hyvää turvaväliä edellä ajamaan. Tällöin liittyjän on kiihdytyskaistalla helpompi sovittaa nopeutensa ja siirtyä turvallisesti mukaan liikennevirtaan. Liittyjän ei kuitenkaan pidä automaattisesti olettaa, että hänelle annetaan tilaa, vaan tarkkailla tilannetta huolellisesti. Väistämisvelvollisuus on kuitenkin aina liittyjällä. Mikä sitten on hyvä turvaväli? Turvaväli kannattaa määrittää sekunteina, jolloin sama ohje pätee niin taajamassa kuin maantiellä. Sekuntien laskeminen on lisäksi helpompaa kuin metrimäärän arvioiminen. Kun edellä ajavaan pitää vähintään 4 sekunnin turvaväliä, ollaan varsin oikealla tiellä. Edellä ajavan ohittaessa tietyn valitun kiintopisteen aletaan laskea rauhallisesti 4. Vasta sen jälkeen saadaan itse olla samaisen kiintopisteen kohdalla. Toinen tapa pohtia turvavälin riittävyyttä on se, pystyykö säätelemään etäisyyttään edellä ajavaan pelkän kaasupolkimen avulla. Jos joutuu vähän väliä painamaan jarrua, ei turvaväliä ole riittävästi.
Usein kuulee todettavan, ettei turvaväliä voi pitää, koska siihen on kuitenkin joku aina änkeämässä. Oletko itse joskus ajatellut näin? Katsotaanpa, onko ongelma todellinen. Hyvän turvavälin ansiosta ohittaminen helpottuu, kun ohittajalla on hyvin tilaa palata takaisin omalle kaistalle. Ohituksen jälkeen hän menee menojaan ja uusi turvaväli muodostuu kuin itsestään. Ohitettava pystyy koko ajan ajamaan tasaista nopeutta. Jos ohitettavalle syntyy tunne, että joku koko ajan änkeää hänen turvaväliinsä, ei etäisyyttä edellä ajavaan ole riittävästi. Aja omilla ehdoillasi. Tämä onnistuu pitämällä vähintään 4 sekunnin turvaväliä edellä ajavaan. Turvallista matkaa.